Pääsin nostaa ja suutelen kuppia. Ei mulla sanoja. Ei vittu, ei mulla ole sanoja. Mulla ääntä. Mulla ei sanoja. Taakaa bileet. Stanley Cup is ours, baby. It's coming to Tammer Force, baby. Tervetuloa J. Parkkilan YouTube-kanavilla tällä kertaa V-Lokin pari. Nyt on edessä matka Amerikkaan. Mä tuun tekemään teille monta eri videoreissusta, millaista siellä on. Ja kun ollaan vähän erilaisia kavereita tässä itse, niin sen sijaan, että mä toisin hirveästi paitoiselta mukaan, niin mähän vien roppakaupalla paitojani mukanani sinne. Mukaan lähtee Joe Säkikille, siltä halutaan nimmari saada. Landeskogin paitaan tarvittaisiin nimmaria ja sitten se itse päähenkilö tällä reissulla. Sittenkin ei kertaa yksi. Ei kertaa kaksi. Ei kertaa kolme. Vaan kertaa neljä. Katsotaan miten käy matkan aikana. Saadaanko näihin nimmarit vai ei. Joten ei muuta kuin pudotetaan kiekko jäähän. Ja let's mennään. Bisnekseen saavuttu. Mitä täällä on tarjolla? Ekalla on totta kai juomavaihtoehtoja, vaikka muille ei jakaa. Me lähdettiin samppanjalla liikkeelle, pommalla kollaa. Ilmeisesti bisnesmenu on täällä. Mitäs tähän kuuluu? Täällä on jonkinlainen menu, että mitä tänään tarjoillaan. Savustettua lohta ja häränposkeja ja mitä kaikkea täällä onkaan. Juomat kuuluu totta kai vähän marimekoa jotain lahjantynkää.
isot tilat täällä, jalat saa pitkäksi tohon suoraksi ja näyttö tulee tosta ja on kyllä viimeisen päälle. Hienot tilat. Jätkät on siellä sitten. Tästä me lähdetään eteenpäin. Let's mennä. Editointia samalla. Uutta jaksoa tulossa. Sehän alkaa sulle ruoka-aika. Vaihtoehtoja on lohta, käsinkuorittuja katkarapuja alkupalaksi tai nokkospestolla marinoitua fetaa tai lämmin ruuaksi härän poskea tai liekytettyä kuhaa. Vähän huuttelee janojuoman kaalasti. Ei huono. Ei huono. Sen verran iski annoskateus, että risotto ja kala kummasti vaihtuu häränpuskeen ja makkaraan. Ei ole maksettu mainos. Viimeisen päälle safkat Finnairin bisnesluokassa. Eka kaksi kylmää alkupalaa pääruoka kylkeen. Vimosen päällä. Nyt on nallekarkit aika kivasti täällä kuvissa. Nyt jälkkäri päälle ja tohiin. Pakko sanoa, että kaikki on otettu huomioon. Tuosta kun painaa sänkymuoden päälle. Tää tosiaan vetää ihan suoraksi. Mä oon ihan selätään tää. Jalat on tuo pitkällään ja selkänoja on mennyt ihan makuaset. Mikäs tässä sunet on? On tää kyllä niin kermaperse lentämistä kuin voi olla. Et sä voit vetää ihan pitkälleen tässä ja ottaa pikku unet ja hyvää huomenta. Eka yö selvitty. Se on aina semmoista koiranunta kuin voi vaan olla. Päästiin ehkä 7:30 oltiin. Laskeuduttiin, siitä turvatarkastus noin tunti, laukut, hotelliin, vähän syömää. 11:30 nukkuu, ehkä 5 jälkeen ylös. Se on sitä koiraunta, 4-5 kertaa heräät, vedät tunnin puolentoista pätkiä. Se on sit, ne ekat päivät on tätä. Ei mitään. Hotellin aamupala ja sitten matka. Mä voin näyttää, että miltä näyttää perusjenkki aamupala. Koko lattia, matot on totta kai niin kaikkialla. Katsotaan mitä on aamupala pöydässä. Tää oli kyllä yllättävän hyvä aamupala. Pakko sanoa, mä en odottanut ihan näinkään hyvä. Täällä on jonkunnäköistä vähän puuroa on ja
hedelmiä ja totta kai pystyt vähän paakeleita paahtaa ja vohveleita tekee ja perussetti on munakasta ja ihan perusjuttuja. Löytyy vähän makkaraa ja sun muuta ja totta kai vähän muroja ja kaikkea, mutta tää paakelit ja vohvelit on totta kai näille se aamupala juttu. Hyvä aamupala. Tästä on hyvä lähteä rakentamaan. Tietoa ei ole siitä, että onko tullut vielä mainittu, että missä ollaan tää ensimmäinen etappi, mutta me otettiin tällä kertaa tänne välistoppi. Osalle voi olla tutun näköistä. Lammikko eessä ollaan New Yorkissa Central Parkissa. Vietetään nykissä pari päivää ja täältä lähdetään sitten tiputtelemaan tuonne Denverin suuntaan ja kattelemaan vähän sporttia ja kaikkea. Tää päivä pööpöillään täällä ja katsotaan millä tää nyki näyttää. Katseltavaahan riittäisi vaikka hurrumykkä, mutta aika on rajallista ja me ollaan kaikki täällä nykissä päästy joskus käymään, niin me ollaan käyty nämä museot ja kaikki läpi. Empire State Buildingit ja nää, niin nyt ei ole tarkoitus lähteä samoja kiertään uudestaan, mutta yksi lempikaupungeista on kyllä tää nyki mulle tällä vierailuna. Paljon katsottavaa, nähtävää tekemistä. Paljon nähnyt leffojen ja sarjojen kautta, niin sitten on hieno päästä itse käymään näissä mestoissa. Nyt aletaan olemaan sitten niin kuin ytimessä. Times Square. Tässä kun kääntää tän, niin vähän näette, niin nyt ollaan niin kuin ytimessä. En tietenkään kamerasta näy samalla lailla kuin silmillä näkee, mutta kuvaillaan nyt vähän, niin näette. Pimeällähän tää on vielä upeampi. Tiedän, että nyt ei ole lätkäkontsaa juuri nyt, mutta pakkohan nyt nykistäkin on vähän erilaista kontsaa tehdä. Näette vähän, mitä täällä on. Eihän tää kohta mennään semmoiseen paikkaan, mitä mä oon odottanut jo pitkään. Paikka, mistä tuutte tykkäämään. Joten hold your horses. Nyt on legendaarista tarjolla, mutta tääkään ei ole se juttu, mutta tässä välissä Madison Square Garden. Peliäkään on ikinä käynyt kurkkaamassa, mutta
Ehkä joku päivä. Tää ei ole se päivä. Siinä olisi legendaarinen mesta. Ei näytä hienolta, mutta sisältä olisi makki. No me jatketaan matkaa. Tää ei ole se paikka. Onko? Mikä näyttäis? Mutta nyt. Nyt me ollaan tultu pitkä matka. All the way from Helsinki. Tähän pisteeseen. Tätä mä oon odottanut nykin reissulla. Se tulee tässä. En mitään muut. Mulla on ihan sama, mitä tehdään loppureissu. Mä oon kaiken nähnyt. Tähän mä haluan teidät mukaan, tytöt ja pojat. Mennään sisään. NHL virallinen fanikauppa. 2 kerrosta tavaraa. Nyt polttaa lompakko sen verran pahasti, että nyt on tosi lähellä, että lähtee sitten ihan hanskasta tää homma. Aivan hanskasta tää homma, mutta eihän täältä nyt voi lähteä ilman, että ostaa jotain. Se on siinä. Täällä menee hetki aikaa. Ei auta kuin muu, kun mennään sisään. Ai että, kattokaa minkään näköistä täällä on. Tää on kuin kotiin tulisi. Tää on jotain niin pyhää kuin voi olla. Tää lähtee käsistä. Ja sopivasti Miko Hattutempuhan siellä tulee uusinta. Ai että, on lippistä. Kuvaillaan nyt teille, ketkä ette ikinä välttämättä tule käymään, niin näette. Mä lähden sitten kurkkaan itse, että mitä kaikkea täällä on. Jokaisen joukkueen lippistä näyttäisi olevan. On hupparia. On kaikkea krääsää. On mailoja, on mukeja. On kaikkia vahanukkeja, on maskeja. Ihan kaikki. Aika kivalla kaupassa, kun Coloradon uusinnat tulee tuossa taustalla. Osuu niinku ihan lankulla. Pitäisikö tähän NHL-aiheen joku paita? Tämä on syvä höntsy. Tai teepaita. Ään olisi aika makeita. No mä kerkeen kohta katsoa. On original siksiä vähän siinä. On All-Star-pelin kamaa. Mennäs kattoo yläkertaa vielä mitä kaikkea siellä. Mitä tässä lukee? Tässä lukee, että Snipe coast to coast sauce, off the glass, barn burner, dangles bar down and toe drag. No siinä on hyvä sanasto kaikille opeteltavaksi, mitä tarkoittaa. Mitäs täällä vielä? Ai että. Mitäs täällä on? Sick Mitch, dump and chance, two pat stack, light the lamp, head on smile. Hyviä sanasta, hyvä sanasta. Top shelf. Ai pelipaita. Huhhuh. Tää voi lähteä, hei tytöt ja pojat, vielä lapasesta tää homma. Siinä vanha Ovechkinin paita. Queen Jules. Saroski on täällä. Täällä on niin paljon paitoja, että kohta pitää käydä ihan sitten ajan kanssa. Ja aika päheä takki jollekin. Gretzkin rotsi. Los Angeles Kingsin tuulitakki. Ois muuten aika päheä. Ois aika päheä. Gretzkin pelipaitaa siinä.
ei tiedä oikein mitä katsoa. Kato Coloradon nurkkaus, Sakic McKinnon, Selänteen paita, Teemun paitakin olisi kyllä kova. Teemun paita olisi kova. Pedardin T-paitaa, Pedardin pelipaitaa. Daliini Kentselin uusi paita on siinä. Oi Brady Tkachukkin olisi kyllä semmoinen must have. On täällä kyllä. Sitten on lasten puoli. Junioreille löytyy täällä vaatetta ja on kyllä makeen näköistä. Ja vähän Chicago Original Six Rotsia tässä. Katsotaan tuohon mikä näköinen on. Sitä tuohon se Original Six Rotsia. Ihan makeen näköinen. Onko selässä mitään Original Sixia läpi? Aika kivan näköistä. Täällä on kyllä vaikka ja mit. Aika makeen näköistä. Tommonen olisi hieno kyllä tää Islandersin old school paitakin. Tuo ei se oikein ketään pelaaja tai mua kiinnostaa. Sitten tuo Fisherman olisi hieno. Mitäs täältä löytyy? Gretzkin paita nimmarilla 2,5 tonnia. Gretzkin paita nimmarilla 2,5 tonnia. Ei täällä pito riittää ihan lompakossa. Leedsin paita. Patrick Kanen nimmarilla. Ai. Onko se myynnissä? Samalla eri versiot löytyy kotona. Gretzki. Lukiko se tossa? Ei, Gretzki on. 2500 nimmarilla. Siinä alkaa viskarin paidalla olla vähän arvoa kuulla. 2500. Väinön nimmari kaikissa paidoissa. Joo. Messierin paita kans. Parsalin paita 519 nimmarilla. Popi O 1800. Se on vähän suolainen kyllä hinta, mutta olisi aika hieno sekin. Matthewsin paita olisi siinä. Aika makeen näköistä. Totsi jää tähän kamerallekin jotenkin näkyviin. Mutta pitää lähteä vähän sukeltaa ja katsoa, että mitä täältä löytyy sittenle. Mutta ilman muuta kaikille faneille, niin jos nykissä ootte, niin käymisen arvoinen paikka. NHL-kauppa Madison Square Gardenin vieressä. Sekin on aika hienoja old school kiekkoja kyllä. Perkulle, kun ei täällä ihan valo riittää ja nähdä. On hieno. Lähdetään katsomaan, mitä löydät. Olisi siinäkin aika make Original Six. Ja taitaa joukkueet olla ympärillä. Olisi aika hieno. Mikähän on hinta? Olisi hieno ostaa vaikka arvottavaksi, mutta kuinka paha hinta? 46 taalaa. Aika suolainen hinta siihen, että ottaisin arvottavaksi. 46 taalaa. Huhhuh. Siinäkin on aika makea Original Six huppari. Aika makea. Mä nyt tulin vielä takaisin tähän Gretzkin takille, niin olisihan tää aika päin. Se on pieni koko, mutta Gretzkin lositakki. Ois aika pähe. Hintaa on 179. Se on vähän suolainen kyllä. Se on vähän suolainen kyllä. Paljon legendaarisia paitoja on. Lindström, Jacket, Owen Nolan oli tuolla, Chris Cheliosia. Martin St. Louisia on, Brett Hallia on. Mitäs muuta täällä on? Löytyykö muut? Vaihtoehtoja on. Yksi paita, mitä en osta. Se on tässä. Ei oo pelkoa.
jäät ihan sinne. En tiedä miten näkyy, voi olla ettei näy tuolta alempana, näkyy vielä toi Empire State Building. Hienot maisemat siellä on käyty joskus, huikeesti avautuu koko New Yorkin alueen vähän pidemmällekin. Ja siinä se Madison Square Garden jo. Tää on nyt toinen tai kolmas kerta kun mä oon näin lähellä ja vieläkään mä en mene siis. Ehkä joku päivä. Ton mä vielä haluaisin nähdä, mutta tänäänkään ei ole se päivä. Tuskin auttaa, että menisin kahvaan roikkuun. Ei sinne taaskaan mennä. Madison Square Garden on kyllä niin legendaarinen hieno sisältä, että ehkä joku päivä se päivä tulee vielä, mutta se ei ole tänäänkään se päivä. Ikävä kyllä. Ei ole väärin sanottu. Maailman hienoin ja varmasti legendaarisin areena. Siinä on Rangersin oma fanikauppa. En ole muuten ikinä käynyt tässä. En ole sisälle tullut. On ollut vähän hölmö, että en ole tullut. Katsotaan nopsaa, minkälainen tää on. Tää on aika pienen oloinen, kun vertaa mitä on esimerkiksi Denverissä. Tamperelainen sanoi Denverissä. Vähän niin kuin teillä, Denverissä. Pelipaitaa. Ai, kyllähän tää avautuu vähän täältä. Ei tää nyt iso. Jos on Rangers-faneja, niin tää on nyt teille. Ei näytä oikein muuta olevan. Gretzkiä ois, Messieriä ois. Adam Graves. Mitäs muuta täällä on? Leeds, oi Richterin paita. Tää on nyt paha mulle, hei kuulkaa. Harmi kun tää ei millään Adidaksen laadulla, mutta mä oon monesti kysynyt, jos jollakin on myydä tää, niin myykää mulle. Jos jollakin siellä on Richterin paita, niin myykää. Tää on joku eri versio. Tää ei oo mikään Adidaksen tai minkään vanhan liiton CSM. Tää on joku $200. Tää ei oo kumminkaan se kunno. Jos ollaan Richterin paita, niin myykää mulle. Tää on paha. Tää on paha ohittaa, mutta nyt ei varmaan auta. Poistomyyntituotteet on ja siinä oli Rangersin Madison Square Gardenin kauppa. Eiköhän täällä muillakin tasoilla oo, mutta Sesterkin, Lavrenen, Miller, Fox. Eikö kippokakkoa täällä? Ei oo kaapokakkoa täällä missään. Ei oo. Lätsää on ja täällä sitten lastenpuoli on täällä. Semmonen on Madison Square Gardenin yksi Rangersin fanikauppa. Peliin ei päästä vieläkään. Hajulla on käyty nyt. Tää on ihan törkeä, joo. Ihan sama mitä menee kattoon, kello yhden aikaa musikaaleja, Lion Kingia tai Aladdinia tai mitä vaan, niin hirveet jonot. Me yritetään vetää vähän niinku jotain erilaista ja mentäis kattoon kans musikaali tähän päivään, vähän kulttuurellia. Saa nähdä miten käy. Niin hirveet jonot kaikkia. Sitten jotain ihan erilaista.
New Yorkissa musikaali. Ei ole hokikontenttia tällä kertaa, mutta kokeillaan jotain erilaista. Annetaan mahdollisuus. We're going this afternoon, Danny. You're gonna go one row down on your left, right-hand side. Can I wait my two friends here? Huh? My two friends here, come. You're gonna wait on the side there, please. This is for you. There's no photography once the actors are there. Siinä oli pikkusen legendaarinen pupi. 1854 yksi vanhimpia pupeja, mitkä on vielä pystyssä. 1854. Oli huikea puulattia ja viimeisen päälle. Aina kun tilasit oluen, niin tuotiin kaksi pöytää ja käteinen käy vaan.